Kaukoliikuntakeskus on tamperelainen 28-vuotias perheyritys. Meillä on 3 täyden palvelun liikuntakeskusta Tampereella ja 8 Kauko Express-kuntosalia ympäri Suomea. Meille IT on tosi tärkeää, että se pyörii hyvin ja että se pyörii aika huomaamattomasti. Me yleensä huomataan vasta sitten, kun joku asia ei toimi, että nyt on jotain vialla. Ja se ei tietenkään ole kivaa, mutta tosiaan niin kauan kuin me ollaan Trivaralla oltu, niin siellä on toiminut hyvin IT. Ja heti, jos jotain ongelmia on tullut, niin ne on saatu korjattua hyvin nopeasti. Yllättävän paljon meille on tullut tarvetta uudistaa asioita. Kauko on kuitenkin yli 25-vuotias yritys ja paljon on jäänyt semmoiselle vanhanaikaiselle tasolle, niin siitä on suuri apu, että Trivare on päivittämässä meidän toimintatapoja. Meille on tärkeää, että Trivare on sen verran joustava, että se on nopeasti pystynyt tulemaan meidän mukana, nopeasti toimittamaan asioita ja nopeasti reagoimaan meidän pyyntöihin. Eli me voidaan vaan kertoa, mitä me tarvitaan ja sitten vaan tulee ja ne toimii. Meidän ei ole tarvitse itse siitä välittää. Me pidetään itsemme liikunta-alan ammattilaisina, että me ei tiedetä IT:stä paljonkaan, jolloin meille on suuri apu se, että Trivare on mukana ja ymmärtää meidän toimintaa ja haluaa meitä auttaa. Trivare on mun mielestä onnistunut oikein hyvin. Se on kiva, että meillä on ollut yhteisiä tapaamisia ja me ollaan pystytty suoraan puhumaan heti, jos on jotain ongelmia, niin niihin on päästy heti kiinni. Trivare on palvellut meitä hyvin ystävällisesti ja ollut aina valmis auttamaan. Me luotetaan siihen, että Trivare osaa asiansa ja on ammattilainen, jolloin meidän ei tarvitse huolehtia IT-asioista, vaan me voidaan luottaa nämä kaikki asiat Trivarelle. Trivare on ollut luotettavuutta.